Armoa ja rauhaa teille kaikille ja ilo nähdä teitä. Te näette tässä minun kasvoni, minä en näe kaikkien teidän kasvoja sieltä maskien läpi, mutta Herra näkee kaikkien meidän sydämeen. Ja se on tärkeintä ja ihaninta ja se Jumalan sana saa upota sinne sydämen maaperään ja siellähän se tekee sitä hyvää työtä ja tehtävää, mitä varten se on lähetetty. Mulla on täällä sydämellä yksi Raamatun paikka ja haluan sen tässä lukea, mutta rukoillaan vielä ihan lyhyesti tähän alkuun. Kiitos Herra tästä tilaisuudesta, jossa saadaan olla ja kiitos jo siitä, mitä ollaan kuultu näiden aloituspuheenvuoron ja näiden laulujen kautta. Nekin jo on kertonut ihanalla tavalla Herra siitä, mitä sinä olet tehnyt meidän edestämme ja mikä on sinun vaikutuksesi ihmisen sydämessä ja Herra, kiitos, että sitä haluat tehdä. Kiitos, että sinun sanasi, joka on elävä ja voimallinen, niin sekin myöskin, Herra, todella tekee työtänsä meidän sydämissämme, ottaen pois jotain, mitä sinne ei kuulu, ja muokaten sitä, ja ruokkien sitä, ja antaen sinne hengen sateenkin sen päälle. Ja niin me saamme aina mennä eteenpäin uskossa, niin kuin sinä tahdot, Herra. Kiitos, Jeesus. Kiitos siitä, että me saamme sanasi aarteista ammentaa tänäänkin, Herra, ja kiitos todella siitä, että siunaat vielä tämän puheenkin ja kun ehtoolliselle käymme. Jeesuksen nimessä, aamen. Ja avataan Raamattu tänään täältä Matteuksen evankeliumin 3. luvun lopusta ja sitten vähän 4. luvun alkua siitä. Siihen aikaan Jeesus tuli Galileasta Jordanille Johanneksen luo hänen kastettavakseen. Johannes kuitenkin esteli häntä ja sanoi, minä tarvitsen kasteen sinulta ja sinä tulet minun luokseni. Mutta Jeesus vastasi hänelle, salli se nyt, sillä näin meidän sopii täyttää koko vanhurskaus. Silloin Johannes suostui siihen. Kun Jeesus oli kastettu, hän nousi heti vedestä. Samassa taivaat aukenivat ja Jeesus näki Jumalan hengen laskeutuvan hänen päälleen kuin kyyhkynen. Ja taivaista kuului ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Sitten henki vei Jeesuksen ylös autiomaahan paholaisen kiusattavaksi. Kun Jeesus oli paastonut 40 päivää ja 40 yötä, hänen tuli lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luokseen ja sanoi, jos olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi. Mutta Jeesus vastasi, on kirjoitettu, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka lähtee Jumalan suusta. Sitten paholainen vei hänet pyhään kaupunkiin, asetti hänet temppelin harjalle ja sanoi, jos olet Jumalan poika, niin heittäydy alas, sillä on kirjoitettu, hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsillään, ettet loukkaisi jalkaasi kiveen. Jeesus sanoi hänelle, on myös kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Vielä paholainen vei Jeesuksen hyvin korkealle vuorelle, näytti hänelle kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston ja sanoi, tämän kaiken minä annan sinulle, jos heittäydyt maahan ja kumarrat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä on kirjoitettu, Herraa sinun Jumalaasi sinun tulee kumartaa ja vain häntä palvella. Silloin paholainen jätti Jeesuksen ja hänen luokseen tuli enkeleitä, jotka palvelivat häntä. Aamen. Tässä Raamatun kohdassa on kuvattuna Jeesuksen julkisen toiminnan alku. Tänään kun me tässä ehtooliskokouksessa olemme, niin kaikki mitä puhutaan ja lauletaan saavat katsoa Jeesukseen. Me saamme olla tässä ehtoollisella, joka antaa kantaa nimeä eukaristia, kiitosateria tai myöskin rakkausateria. Se kertoo ja kuvastaa meille sitä, mitä Jeesus tuli tekemään, täyttämään kaiken vanhurskauden. Sana vanhurskaus merkitsee tulla Jumalalle kelpaavaksi. Ja Jeesuksen Kristuksen ansiosta me saamme tänään kokea sitä myöskin, että kun me olemme uudesti syntyneet ylhäältä, niin Pyhä Henki on antanut meille lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa Isä.
Ja saamme olla, aivan kuin kokea sitä, että saamme olla Jumalan armon ja rakkauden kohteena. Täydellisesti armahdettuna, pelastettuna. Tietää, että Jeesus on todella täyttänyt kaiken vanhurskauden ja hän on meihin mieltynyt Jeesuksen ansiosta. Myöskin Jeesus kesti paholaisen kiusaukset. Hän oli ainoa, joka saattoi sovittaa meidän syntimme Golgatan keskimmäisellä ristillä, koska ainoastaan Jeesuksen pyhä veri pystyi sovittamaan. Hän oli synnitön, hän ei tehnyt syntiä, hän oli Jumalalle täydellisesti kelpaava uhri. Ja tänään meidän kaikki toivomme katsoo yksin Kristukseen. Hebrealaiskirjeen 7. luvussa sanotaan tästä ylimmäisestä papista Jeesuksesta näin. Sellainen ylimmäinen pappi meille sopikin, pyhä, viaton, tahraton, syntisistä erotettu ja taivaita korkeammaksi tullut. Ja todella me saamme tänään katsoa Kristukseen. Mutta Jumala puhuu myöskin, että hän haluaa vahvistaa meidän uskon elämäämme myöskin koetusten kautta. Me uskovat välillä ajattelemme, että kaikki koetukset ovat tällaisia negatiivisia asioita meidän elämässämme. Mutta jos kuuntelit tarkasti, niin Raamattu sanoi, että henki johdatti Jeesuksen erämaahan vihollisen kiusattavaksi. Ja toisessa kohdassa Raamatussa luemme, kun vihollinen oli kaiken kiusattavansa kiusannut ja Jeesus tuli pois erämaasta, niin Raamattu sanoo, hengen voimassa hän palasi erämaasta. Ja nyt tänään me tarvitsemme tällaista kahtalaista voimaa. Ensinnäkin sitä Jumalan lapseuden, niin kuin tällaista rakkauden voimaa, että me tiedämme, että me olemme täydellisesti rakastettuja ja hyväksyttyjä Kristuksessa. Hän rakastaa meitä ja on meihin mieltynyt ja on täyttänyt koko vanhurskauden. Mutta sitten Jumala tahtoo meitä myöskin opettaa sillä tavalla, että me koetusten kautta vahvistuisimme meidän uskossamme ja pääsisimme yksilöuskovana ja seurakuntana eteenpäin. Niin kuin tämähän oli Jeesuksen julkisen tehtävän alku, tämä kasteessa saatu ilmoitus taivaasta, että sinä olet minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt ja todella hän tiesi. Ja sitten Jeesus kulki nämä kiusausten läpi ja sen jälkeen alkoi hänen julkinen elämänsä ja palvelutyönsä. Ja jotenkin koen tänään, että Herra haluaa meitä näillä asioilla aivan kuin vahvistaa ja taas kun tämä on tilanteet auennut ja seurakunta pääsee toimimaan, niin ehkäpä me lähdemme tässä niin kuin täydellä volyymilla, mutta Herra haluaa tällä tavalla aivan kuin valmistaa meitä edessä oleviin tilanteisiin. Haluan kertoa tämmöisen simppelin esimerkin arkisesta elämästä, miten tämä niin kuin soveltuu hyvin, miten Jumala haluaa viedä meitä eteenpäin näiden aivan kuin rakkauden ja sitten koetusten kautta ja niissä vahvistumisen kautta. Mutta sitä ennen otetaan vielä roomalaiskirjeen 5. luvusta niin kuin tästä koetusten ja kiusausten tarkoituksesta meidän elämässämme. Ja siitä hyvästä, mitä ne voivat tehdä. Roomalaiskirjeen 5:3 sanotaan näin. Emmekä ainoastaan siitä, vaan me kerskaamme myös ahdistuksista, tietäen, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, kärsivällisyys koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Raamatussa nähdään, kuinka apostolitkin, ei ne rukoillut ulos pääsyä aina vaikeista tilanteista, vaan ne rukoili, että Jeesus on heidän kanssaan siinä ja he saavat mennä eteenpäin. Ja niinpä he jopa vainojenkin keskellä kokivat suurta iloa siitä, että olivat katsotut arvolliseksi kärsimään Jeesuksen nimen tähden, ja koetusten jälkeen he tulivat voimakkaampana pois. Mutta nyt tähän esimerkkiin. Mulla oli tänään aamulla tuolla Kankaanpään helluntai-seurakunnassa jo kokous, sain olla sielläkin julistamassa Herran sanaa. Mutta viime keväänä mulla oli kokousmatka tuonne Parkanoon, ja sitten mulla
lähdin täältä Porista ja sitten mä ajattelin, että mä pysähdyn Kankaan päässä yhden kaupan kohdalla ja ostan vähän vettä sinne kuumana kesäpäivänä autoon ja jotain pieniä tykötarpeita. Ja niin mä kävin siellä kaupassa ja tuun sitten kaupasta ulos ja tänä päivänä autojen nämä kaukosäätimet on semmoisia, että saa oven auki kiinni tai sitten saa pelkän takakontin auki. Ja niin mä ajattelin, että mä aukasen pelkän takakontin ja lasken mun ostokset siihen. Ja niin minä laitan ensin auton avaimet siihen ja sitten lasken ostokseni. Ja sitten katsot, jaaha, pitää jatkaa matkaa ja takakontti kiinni. Ja yhtäkkiä, niin avaimet on tuolla takakontissa, puhelin on tuolla etupenkillä, lompakko on etupenkillä, raamattu on tuolla salkussa, tuolla auton sisällä, olet vieraassa kaupungissa ilman puhelinta, ilman autoa, ilman mitään. Siis täysin tällainen tilanne. Sitten välähti mieleen ainoa henkilö, kenen muistin Kankaan päästä. Nyt siinäkin muuten paha laitettiin palvelle hyvä, että se hyvä puoli oli, että sunnuntaina oli kaikki kaupat auki. Lähimpään kauppaan sitten pyytämään puhelinta lainaksi ja pientä googletusta tälle ystävälle, joka asui siellä Kankaan päässä. Ajattelin, hän pystyi 5 minuutissa järjestämään mulle auton sitten, että en minä se edes saarnahomma jäänyt välistä. Mä vähän kerroin tästä jo viime kesän. Mutta se, mistä nyt tullaan tähän, mikä liittyy niin kuin esimerkkinä tähän, oli se, että se auto, minkä minä sain lainaksi, niin se omistaja sitten sanoi, että se auto, minkä otat nyt käyttöön, niin se on ollut hetken aikaa seisonnassa, että sun täytyy sen akun tällainen miinuskaapeli kytkeä kiinni ja sen jälkeen virtaa tulee ja voit käynnistää auto. Ja niin se pastori poropeukalokin sai sen verran, että sai sen miinusnavan kiinni siihen akkuun ja sitten virrat päälle ja sehän hörähti heti käymään ja minä lähdin jatkamaan kokousmatkaa sitten tämmöisellä vieraalla autolla. Mutta tämä esimerkki tässä, että se, että autoon tulee virtaa, se tarvii aivan kuin plus ja miinus navat kiinni ja johdot yhdistää, silloin tulee virtaa ja se pääsee eteenpäin. Nyt me mielellään me uskovat otamme kyllä tästä plusnavasta virtaa. Kuinka mahtavaa on olla Jumalan rakkauden kohteena, kokea sitä, että me saamme olla Jumalalle rakkaita ja Jumalan mieli tiettyjä. Mutta sitten kun puhutaan koetuksista, vähän tällaisesta miinusnavasta, niin meillä tulee, että en minä oikeastaan sitä haluaisi niin kuin elämääni ollenkaan. Mutta Herra sanoi, että plusnapa ja miinusnapa kiinni ja vahvistutte niissä näiden juttujen kautta, että molempia tarvitaan. Henki johdatti Jeesuksen erämaahan ja Raamattu sanoi, että tipan tippaa voimat eivät vähentyneet Jeesuksella erämaan koetuksissa, vaan hän otti siitä miinusnavastakin sen voiman ja tuli niin kuin entistä voimakkaampana ulos erämaasta. Ja saattaa olla, että mekin olemme ajassa, jossa meidän uskoamme seulotaan. Ja tulee sellainen, että se ydin tulee sieltä niin kuin koetusten kautta esiin. Ja mitä silloin tapahtuu? Uskova ja seurakunta tulee voimakkaampana ulos melkein kuin mitä ne olivat lähtiessä sinne. Ja tästä Herra puhui, että molempia tarvitaan. No, minä en ole mikään autoekspertti. Mun täytyy vielä appiukalle soittaa, että millaisen muuten on, että onko sillä niin kuin väliä, että onko se miinuskaapeli kiinni vai täytyykö pluskaapeli, että onko sillä oikeastaan väliä. Hän sanoi, että no ei silläkään itse asiassa ole väliä, että jos akun kengen irrottaa, että kumman, mutta yleensä miinus. Mutta myöskin kääntäen tämä, että me tarvitsemme nämä molemmat. Jollakulla voi olla tämä pluskaapeli irti. Ja minä sanon näin, että rakkaat ystävät, me emme kestä näissä tilanteissa ja koetuksissa, ellemme ole vakuuttuneita siitä, että Jeesus rakastaa meitä ehdoitta ja olemme täysin hyväksyttyjä ja vanhurskautettuja hänestä. Ja Jeesus valvoo tilanteita ja rakastaa meitä kaikissa olosuhteissa. Että älä pistä vaan miinusnapaa kiinni ja irrota plusnapaa, et jaksa. Mutta älä myöskään pistä pelkkää plusnapaa kiinni ja odota, että pääset uskossasi eteenpäin, kun ei ikinä ole minkäänlaisia koetuksia elämässä. Vaan nämä yhdessä ovat Jumalan keino viedä meitä uskossa eteenpäin, kiitos Jumalalle.
Ja näin Jeesuksenkin kohdalla, ja Raamatussahan sanotaan, että mestari menee edellä ja opetuslapset seuraavat samankaltaisten vaiheiden kautta perässä. Ja näin Jumala vie työtänsä eteenpäin. Sitten muutama asia näistä kolmesta eri koetuksista, joihin Jeesus joutui ja joihin mekin joudumme. Ja tänään tässä omassa puheessani katso Raamattua vähän tietystä näkökulmasta, kun tiedättekö, tämä sana on kuin timantti. Sitä voi niin katsella erilaisista näkökulmista ja aina elää. Tuntuu, että ei kerta, minäkin olen joskus oikein masentuneena miettinyt, että 25 vuotta enää eläkkeeseen aikaa ja minä en millään kerkeä saarnaa kaikkea, mitä sydämessä on. Tämä kaikki miljoonat puolet tästä valtavasta rikkaudesta on, kuulkaa, täällä. Ja mulla on tänään nyt tämmöinen pieni näkökulma näistä, miten Jeesus vie meitä eteenpäin näissä tilanteissa. Ensimmäinen oli tämä, kun kiusaaja tuli Jeesuksen luokse ja sanoi, jos olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi. Ensimmäinen ajatus tästä näin on se, että kuinka usein meidänkin elämässämme, tai niin kuin ensimmäinen asia ja vaara meidän elämässämme on se, että jos vihollinen tulee ja kuiskuttaa meidän elämäämme tällaista asiaa, että jos olet kristitty, jos sinä olet hyvä kristitty, niin tee näin. Jos olet hyvä kristitty, niin rukoile. Jos olet hyvä kristitty, niin tee tällaista ja tuota. Ja vihollinen ei aina tule sillä ovelalla tavalla meidän elämässään niitä juonia. Jos hän tulisi vaikka minun elämään ja sanoisi, että Mika, otatko koskenkorvapullosta hörpyn, niin kyllähän se nyt tietää, ettei se sillä tavalla saa minua ansaa. Mutta tässä vihollinen tuli hyvin ovelalla tavalla, aivan kuin lähtien, että jos sinä olet Jumalan poika, niin muuta nämä kivet leiviksi. Ja vihollinen voi saada meidän elämässämme aikaan sellaista, niin kuin, sellaista uskon lainomaista suorittamista, ja mitä enemmän me teemme Jumalalle, niin sitten me saamme jotenkin, että tulemme kelpaavaksi. Meidän tulee aina muistaa se, että me olemme armosta pelastettuja. Jumala rakastaa meitä Kristuksen tähden ja olemme hänessä hyväksytty. Meidän ei tarvitse mennä siihen lankaan, kun se tulee sanoa, että jos olet uskovainen, niin sinun täytyy tällä tavalla toimia. Nimittäin kuormitettu ja lakihenkinen uskovainen ei koskaan ole viholliselle minkäänlaiseksi pelotteeksi. Hän on väsynyt, alakuloinen, masentunut, murheellinen, täynnä kaikenlaista touhua ja työtä. Eihän sellainen ole viholliselle miksikään niin kuin vaaraksi. Kun taas uskovainen, joka elää jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee, hänessä on virtaa ja elämän voimaa. Niin kuin Jeesuksesta näemme, että hän oli syvästi tietoinen siitä, mihinkä Herra oli hänet, kun hän ei alistunut siihen, että vihollinen sai tuoda kiviä hänen eteensä ja että muuta nyt nämä ja tee sitä ja tee tätä. Eikö Raamatussa sanota Jeesuksesta, että hänen ikeensä on sovelias ja se ies on niin kuin sellainen kevyt ja sopiva meidän jokaisen kohdallamme. Mutta jos me alamme niinku identiteettiämme rakentaa tekojen varaan, niin me kaikki väsymme. Käy vähän kuin tuolla aikoinaan minäkin olin nuorisotyöntekijä ja sitten oli tämä Vapaakirkon seurakuntakoululeirit, niitä oli eri paikoissa. Ja minä olin sitten tuolla Lapissa semmoisella vaellusseuriksella ja meillä oli vähän ilkikurinen yksi pastoreista siellä. Se teki näille 15-vuotiaille semmoisen pienen källin, että kun lähdettiin 60 kilometrin vaellukselle, niin jokaisella taukopaikalla se pisti pari kiveä näiden 15 kesäisten reppuun ja taas jatkettiin matkaa siinä koko päivän mentiin ja sitten alkoi siinä loppupäivästä nämä tytöt valittaa, että en minä jaksa enää, tämä reppu painaa niin paljon, että en minä pääse, minä en jaksa enää kulkea tätä reittiä. Ja sitten se ensin kiusasi, että no ei, kyllä nyt ton verran pitää, pieni matka nyt tänään, mennään nyt sitten eteenpäin vaan. Mutta sitten se loppupäivästä armahti, että no eiköhän nyt aukasta reput ja otetaan vähän eväitä tässä. Ja katsoi, auta armias, kun ne katsoi reppuunsa ja siellä oli jokaisella ainakin parikymmentä puolen kilon kiveä, ainakin 10 kiloa tullut painoa reppuun siellä, niin hyvä kun ei kivitetty sitä pastoria siellä.
siellä. Mutta kuinka ovelasti vihollinen näitä kiviä meidänkin reppuun laittaa. Ja sitten helpolla tulee uskon elämästä semmoista valitusta ja napinaa, että ei jaksa, ei huvita. Mutta kun taas Jeesuksen käskystä me teemme asioita, niin ei meitä väsytä ollenkaan. Me saamme tehdä sen, mitä teemme Herralle eikä ihmiselle. Ja siis ihan oikeasti tuntuu, että kun minäkin saan rukouksessa ja sananpalveluksessa olla, niin tuntuu, että ihan vaikka olisi monta viikkoa kokouksia, niin ei haittaa yhtään. Mutta sitten välillä tulee jotain semmoista, että toiset ihmiset tuo jotain painetta ja välillä vihollinenkin tuo, että jos olet hyvä pastori, niin tee nyt tuota ja kyllä nyt ton verran pitää. Ja aina se luo niin kuin tuo lisää tällaisia, mistä Herra ei ole puhunut ollenkaan. Ja sen tähden meidän tulee olla tarkka, miten me niin kuin, että meidän aina niin kuin on tämä Jumalan antamia eväitä meidän repussamme. Tällainen niin kuin näkökulma tuli siihen. Mutta kyllähän Jeesus sitten eihän mitenkään laiska ollut, että en minä tässä nyt saarna, että lopettakaa kaikki tehtävänne. Päinvastoin Jeesus sitten todella muutti, tuli niitä leipiä siellä, 5 leipää ja 2 kalaa, niistä tuli 5 000:lle. Jeesus itse innostui rukouksesta, niin hän oli koko yön vuorella rukoilemassa. 10 tuntia meni äkkiä rukousta, mutta kun se ei lähtenyt siitä, että joku antoi painetta, että tee sitä, tee tätä, juokse sinne, tee tätä. Vaan se oli Jumalan antama sopiva. Ja näin oikein eletään mekin siitä Jumalan sanoista. Raamatun äärellä ja rukouksessa ja niistä tehtävistä. Silloin kun ihminen saa tehdä sitä, mihin Herra on kutsunut, niin hei, virta lisääntyy. Halleluja. Kutsumustietoinen seurakunta on parasta, mitä maan päällä voi olla. Mennään seuraavaan kohtaan. Sitten paholainen vei hänet pyhään kaupunkiin, asetti temppeli harjalle, sanoi, jos olet Jumalan poika, niin heittäydyt alas, sillä on kirjoitettu. Ja sitten hän lainaa tässä niin kuin osaa sanaa. Me kaikki varmasti haluaisimme kulkea elämässämme Jumalan hyvässä johdatuksessa. Että olisimme siinä paikassa ja siinä tehtävässä ja aina voisimme kulkea Jumalan antamassa tällaisessa johdatuksen askelissa. Mutta vihollinen tässäkin ovelasti yrittää välillä viedä meitä johonkin muualle kuin missä meidän kuuluisi olla. Meidänhän ei kuulu olla temppeli harjalla, vaan niin kuin tekin täällä olette tänään temppelissä sisällä. Mutta sellainen uskovainen, Jumala puhui tästä kohdasta niin kuin tästä näkökulmasta, että uskovainen ihminen tänä päivänä, joka ottaa osan Jumalan sanasta, sormipaikkoja, tällaisia pieniä, mutta ei tunne Jumalan tahtoa ja ilmoitusta elämässään, on sellainen, että yhtäkkiä hän tajuaa, kuinka hän on ihan väärässä paikassa sen tähden, että hän ei ole niin kuin sitä Jumalan koko kartastoa tai ilmoitusta ottanut vastaan, vaan tällaisen pienet lainaukset sieltä, niin kuin vihollinen tässä niin kuin lainas yhtä kohtaa, ja että teen tämän mukaan. Minä olen huolestunut tänä päivänä kristillisyyden tilassa siinä, että ihmiset tuntevat Raamattua hyvin vähän. Joku elää suorastaan jollain sormipaikalla tai ottaa yhden osan sanasta ja perustaa elämänsä sitten tämän yhden kohdan varaan. Mutta se on lyhyt tie, ystävä. Niin kuin se kaveri, joka otti 3 peräkkäistä sormipaikkaa. Ensimmäinen tuli, että ja niin Juudas meni ja hirttäytyi. Otetaan taas 2. kohta. Minkä teet, tee se pian. Otetaan taas 3. kohta. Se, minkä teet, tee se pian. Niin tällaista se on, kun me sormipaikoilla aletaan niin kuin sellaista johdatusta tutkia meidän elämässämme. Jeesus tiesi heti, että on kirjoitettu niin kuin tämä Jumalan koko ilmoitus, että älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Ja kun me mietimme elämässämme, että haluamme Jumalan tahtoa tehdä, niin meidän täytyy tuntea se Jumalan ilmoitus siitä, että me elämme tänä päivänä kristikunnassakin sellaista ajasta, josta sanotaan, että se on antinomismin aika.
Ja se tarkoittaa sitä, että ihmiset ovat valmiit ottamaan kyllä Jumalan rakkauden vastaan, mutta Jumalan sanaa älä nyt niin saarnaa ja otetaan vain osa, mikä omaan elämään sopii, mutta ei oteta sitä, että vaikka, niin kuin mitä se puhuu ja kuinka syvälle se puhuu. Ja sen tähden niin, jotka haluamme kulkea Jumalan tahdossa, niin Herra haluaa johdattaa meitä, mutta tässä Jumalan sanassa, sen kokonaisilmoituksessa, hän meille näyttää tien. Niin kuin sanotaan, sana on raide ja henki on veturi. Minä kun tulin sieltä Kankaanpäästä takaisin, niin jos juna olisi tullut minua vastaan, niin joko minä olen väärässä paikassa tai sitten juna on väärässä paikassa. Mutta olisin ollut huolestunut, jos juna olisi tullut vastaan tuossa Pomarkun kohdalla. Tämä on vähän sama, niin kuin, että sana on raide ja henki on veturi. Jumalan sana kyllä näyttää ihan oikeata tietä ja reittiä ja pyhä henki johdattaa ja vie, mutta se on se Jumalan sanan kokonaisilmoitus. Sen tähden ei olla tällaista nykypäivän antinomismikristillisyyttä, joka lainaa vähän sieltä täältä Raamatusta ja sitten rukoilee omaan elämäänsä, että saisi kulkea, missä Herra tahtoo. Tällainen näkökulma, mitä Pyhä Henki puhuu tästä kohdasta. Ja sitten mennään viimeiseen kohtaan, jossa vihollinen vei Jeesuksen korkealle vuorelle, näytti hänelle maailman valtakunnat ja niiden loisto ja sanoi, tämän kaiken minä annan sinulle, jos heittäydyt maahan ja kumarrat minua. Elämän katsominen, mitä tässä ajassa näkyy. Raamattuhan kutsuu meitä muuttumaan mielen uudistuksen kautta tietääksemme, mikä on Jumalan tahto. Älköön mielenne olko siihen, mitä on maan päällä, vaan mitä on taivaissa. Joskus Vellunkaan ollaan juteltu, että jospa uskovaiset olisi yhtä kiinnostuneita ja innostuneita Jumalan valtakunnan ja evankeliumin asiasta kuin yhtä innokkaasti kuin sitä, että tuleeko koronarokote ottaa vai ei, niin tämä koko ystäväkunta ja maailma oli äkkiä pelastettu. Minä en tiedä, mikä tällainen on, että vihollinen on saanut meidän katseemme ja elämämme suuntaamaan aivan kuin mitä tässä maailmassa tapahtuu. Toiset ovat menneet siihen, mitä Raamattu sanoo, että kaikenlainen tällainen hedonismi, mitä tästä maailmasta rikkauden tavoittelu ja kaikki semmoinen viettelys, mitä tässä maailmassa, mitä enemmän irti saa, niin on aivan kuin siihen, mitä tässä maailmassa on annettavaa. Mutta Pyhä Henki sanoi tässä, että me, jotka olemme uskossa ottaneet Jeesuksen vastaan, niin eikö meidän elämämme kuuluisi tämä lyhyt elämä olla aivan kuin ankkuroituneena siihen, mitä, että me voimme pääsemme itse perille ja voimme mahdollisimman paljon tehdä Jeesukselle asioita. Ja käyttää siihen elämämme. Tässä maailmassa on niin paljon ihmisiä, jotka keskittyvät tähän maailmaan, että kyllä jos me uskovat, voimme ihan hyvin keskittyä näihin taivaallisiin. Viedä evankeliumia, tehdä Jumalan valtakunnan työtä. Ja niin kuin Vellu jo sanoi tuosta Matilaisen Pekastakin, niin minuakin oikein pysähdytti, että Pekka oli vaan 52-vuotias. Kuinka elämä voi olla, ystävät, äkkiä ohitte täällä ajassa. Pekka kerkesi 20 vuotta palvelemaan Herraa ja hyvin palvelikin. Hänestä oikein huokui ja näki, kuinka hän oli kiinnostunut niin kuin taivaan valtakunnan asioita ja käytti elämänsä siihen. Ja sanon vielä tässä, kun Matti ja Henna-Riikka otti näitä Hilja Aaltosen lauluja. Vielä aivan kuin muistutuksena. Muistutan sitä, kun sain itsekin kuulla sen, niin lähdin ihan suoraan yhdeltä työtoverilta, joka oli siinä Hilja Aaltosen kuolinvuoteen äärellä. Hilja tuli 15-vuotena tyttösenä uskoon ja palveli Herraa 90 vuotta. Evankelistana, kirjailijana, palvellen seurakuntia. Ja sitten hänen ystävänsä oli hänen kuolinvuotensa äärellä. Kun tuo 105-vuotias hauras ruumis oli lähdössä ajasta ikuisuuteen, niin muistatteko, mitkä olivat Hilja Aaltosen viimeiset sanat? Se kaikki on totta.
Se kaikki on totta. Usko alkoi vaihtua näkemiseen. Se usko, jonka hän oli jo nuorena ottanut Jeesuksen vastaan sydämessään, se alkoi vaihtua näkemiseen. 90 vuoden palveleminen Herralle alkoi vaihtua jo taivaan kiitokseen. Mutta kuinka nopeasti se aika voi mennä meidän elämässämme. Ja kun minä Pekkaakin mietin, niin minä oikein itkin autossa ja sanoin, että sillä oikein tuli nöyrä kiitos sydämestä, että kiitos Herra siitä, että minäkin olen elämäni parhaat vuodet saanut sinua palvella. 22-vuotiaana lähdin Raamattukouluun ja saanut työtä tehdä. Miten onnellisessa asemassa on. Mutta meidät kaikki on kutsuttu palvelemaan Jumalaa. Elämään taivaan asioille, tämä lyhyt elämä, joka meillä on annettavana, elää hänen kirkkautensa kiitokseksi. Mutta kuinka monesti vihollinen vie meidän katsettamme jotenkin tämän maailman asioihin ja näihin tilanteisiin, mutta Herra aina, tällaisen niin kuin kuulin hyvän termin, tämmöinen armollinen nuhtelu, jolloin hän nostaa meidän katseemme jälleen siihen, mikä on tärkeää. Siihen, mikä on tärkeää, mikä on oleellista, se, että meidän sydämemme voi elää Jeesukselle. Ja kun Herra saa tällaista korjausliikettä tehdä meidän elämässämme, myöskin näiden alueiden kautta, että meidän elämämme eivät ole täynnä vihollisen laittavia, niin kuin meidän reppumme eivät ole kivireppuja sen tähden, että olemme kaikki, mitä vihollinen tuo meidän elämämme ottaneet taakaksi, vaan siellä on. Me elämme jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Tästä sanasta, rukouksesta. Ja silloin palvelutyömmekin voi antaa meille voimaa, eikä viedä, kun me otamme sen Herran kädestä. Meidän tulee ottaa koko Jumalan sanan ilmoitus, eikä vain maistiaisia sieltä täältä ja ohjata elämäämme sen mukaan, kuka haluat Jumalan johdatuksessa kulkea. Tällaista pientä korjausta Jumala haluaa tehdä. Sanansa on elävä ja voimallinen. Ja sitten kolmas asia, ettemme olisi kiintyneitä ja juurtuneita tähän nykyiseen maailmaan, joka katoaa. Vaan näkisimme sen, että tämä lyhyt elämä, joka meillä loppujen lopuksi, olipa vuosia kuinka paljon, se on lyhyt ja menee nopeasti ohitte. Niin sen tähden me tässä ajassa niin meitä neuvotaan ja kehoitetaan ja rohkaistaan käyttämäämme aikaamme Jeesukselle ja Jumalan valtakunnan asioille. Ja kun me saamme nämä, ei näin muuten enää kuulosta ollenkaan niitä miinusnavoilta, mitkä siihen akkuun pistettiin kiinni, vaan nämä tulevat meidän elämässämme voimavaraksi, niin että meillä on tuo akun napa kiinni Jeesuksen rakkauteen, täydelliseen armoon ja anteeksi antamukseen, että Jeesus täytti koko vanhurskauden meidän puolestamme ja plusnavasta voimavirtaa Kristusruumiiseen ja jokaiseen uskovaan. Ja me lyömme rohkeasti miinusnapaankin virta lähteemme, joka aivan kuin muuttuu virraksi sieltä. Me aivan kuin korjaamme kurssia ja hiomme ja muutamme kaikkea sitä Jumalan sanan ohjeiden mukaisesti. Ja kun, niin kuin se oli Jeesuksella nämä kaksi, aivan kuin lähtölaukauksena eteenpäin uskossa, niin minä uskon näin, seurakunta, joka ojentautuu tämän Jumalan sanan ohjeen mukaisesti, se on eteenpäin menevä seurakunta ja se saa tehdä niitä tekoja, mitä Jeesuskin teki. Joutua niiden vainojenkin kohteeksi, mihin Jeesus joutui. Ei Päivi Räsäsen oikeudenkäynti viimeiseksi jää tulevina aikoina, mutta seurakunta, joka on syvälle juurtunut tähän Jumalan antamaan ilmoitukseen ja suunnitelmaan ja hänen rakkauteensa ja on suostunut siihen, että Jumalan sana, elävä ja voimallinen tekee työtänsä, niin seurakunta saa hengen voimassa erämaasta tulla ulos ja mennä eteenpäin. Aamen. Rukoillaanko vielä loppuun, kun kiitättää ja rukoiluttaa niin koko ajan tässä, ennen ja jälkeen ja lopuksi. Ja henkilökohtainen rukouselämä oli muuten Raamattutunnin aihe, että vähintään te kaikki, niin tervetuloa torstaina. Se on elintärkeä asia, tämä rukous.
Joo, Herra, kiitos Jeesus siitä, että sinä, Herra, viet alkamaasi työtä eteenpäin. Ja kiitos todella, kun me tähän ehtoollisen viettoon käymme, niin saamme todella olla vakuuttuneita siitä, että Herra, sinä täytit kaiken. Huusit Golgatan ristillä, se on täytetty ja se on totisesti täytetty. Ja me saamme olla, Herra, sinun rakkautesi kohteena ja varassa täysin, Jeesus. Kiitos siitä, että sinä viet meitä eteenpäin tulevissa tilanteissa. Saamme olla vakuuttuneita siitä, että sinä kuljet meidän kanssamme, Herra. Kiitos siitä, että saamme ylimääräiset taakat riisua pois. Ne kivet, jotka eivät ole Jumalan antamia, vaan vihollisen tuomia. Tänään riisutaan pois sellaiset kivet repusta ja saa jatkaa eteenpäin uudessa voimassa. Keventynein sydämiin ja samalla myöskin, jos on jotain omalla tunnolla, niin saa uskoa synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja kiitos sanastasi, joka todella ohjaa ja neuvoo meitä eteenpäin kokonaisvaltaisesti, Herra. Kiitos elävä Jeesus rakas. Ja kiitos todella siitä, Herra kallis, että todella sinä suuntaat meidän mielemme ja voimamme ja ajatuksemme, Herra, että voisimme olla sinun palvelijoitasi, todistajiasi, Herra, täällä maan päällä, Herra. Kiitos, että siunaat jokaisen elämää ja Herra, vahvistat ja voimistat ja lujitat ja viet eteenpäin, Herra, Jeesuksen nimessä. Aamen.